Ja tervetuloa Luciferin päivän 13.12. JOTV keissikalenteriin. Tänään avataan laatikoita. Niin kuin joka päivä ollaan avattu joulukuussa. Ja tänään on vuorossa pari laatikkoa lisää. Katsotaanpa, miten se on tarjolla meille tänään. Pitäisikö tänään ihan Luciferin päivän kunniaksi avata yksi ekstra laatikko. Katsotaan minkälaiseen fiilikseen me ollaan tänään. Nyt lähdetään pidemmittä puhetta hakemaan punaista. Ei tule punaista, tulee rumaa pysäriä. Onko se pesari vai pysäri? Mun mielestä se on pysäri. Mut toiset sanoo sitä pesariksi. Ei mulla tästä niinku kauhean merkittävää mielipidettä. Kolme autojynttä kiikarilla. Ja nyt kuudes laatikko. Tuolta kuudeli viimeinen. Ja ekstra avaus siitä. On se jotain. Se on jotain. Se ei ole sininen, se on Rammstein UMP 45. Tällähän me päästään jo eteenpäin. Hyvä mieli jäi. No ei kyllä oikeastaan jäänyt, mutta umppi jäi. Tää oli aika tämmönen ennakoitava päivä. Vähän tämmönen ennakoitava keissiavaus. Lähettiin tässä järjestyksessä avaamaan ja käteen jäi just se mitä odotettiinkin. Eli ei oikeastaan mitään yllätyksiä tullut. Jos teistä joku tänään katseli F1:n kauden päätösosakilpailun, niin vähän samassa hengessä mentiin. Että aika tämmöinen niin kuin rauhallinen, turvallinen avaus ja mitään ei oikeastaan tapahtunut alusta loppuun. Ja nyt ollaan tässä ja lähdetään ottelemaan huomista päivää, koska huomennahan kaikki on aina paremmin. Heittäkää likea, heittäkää subscribea. Kiitos. Huomenna jatkuu. Palataan asiaan.